Eskrima on Filippiineiltä lähtöisin oleva kamppailulaji. Eskrima Concepts on Englannissa kehitetty Eskriman tyylisuunta. Eskrima Concepts on konseptuaalinen kamppailulaji, joka keskittyy konsepteihin tekniikoiden sijaan. Se on moderni, realistinen ja tehokas kamppailulaji, joka on painottunut aseelliseen ja aseettoman kamppailuun. Opetamme jäsenille alusta alkaen, miten yhdistää kehon ja aseiden mekaniikka liikuttaessa, hyökättäessä ja puolustaessa. Harjoituksessa käytetään aseena lyhyttä keppiä ja myöhemmin harjoittelua jatketaan muun muassa puukolla, machetella sekä pitkällä sauvalla. Aseettomana tehdään samat liikkeet kuin aseiden kanssa. Lisäksi laji sisältää lukkoja, hallintaotteita sekä maahanvientejä. Aseet voivat kuvastaa myös nykypäivän esineitä, joita ihmisillä on saatavilla koko ajan, kuten kännykkä, sateenvarjo, avainnippua tai muuta löytyvää irtaimistoa. Kehon liikkeet pysyy samana aseettomana tehtynä, joten siirtovaikutus aseesta aseettomaan kehittyy samalla ja päinvastoin. Nykypäivänä aseelliset uhkatilanteet ovat lisääntyneet paljon. Eskrima Concepts opettaa varautumaan uhkatilanteisiin ja antaa sinulle paremmat valmiudet selviytyä väkivaltaa kohdatessa. Harjoitukset kehittää monipuolisesti liikkuvuutta, koordinaatiota, keskittymiskykyä sekä yleiskuntoa. Meillä voit turvallisesti harjoitella kamppailua hauskassa, kannustavassa ja positiivisessa ympäristössä. Lisätietoja harjoituksesta ja lajista nettisivuilta. Tervetuloa mukaan!